No kyllä sä oot semmonen vauvali. Sä oot sellainen vauvali. Niin. Olet sä sellainen. Pikku villikissa. Oot sinä semmonen. Olet. No niin. Oot sinä sellainen. Mä menen täältä sisälle. Tuutko sä mukana? Tulekko? Tulet täältä mukana. Niin. Tulethan sinä mukana. Mennään sisälle. Mennään. Tästä mennään. Tule täältä vaan, tule. Tule vaan niin. Tule sisälle, tule. Niin. No niin. Sinne mennään, tonne noin. Mennään sisälle. Mennään. Tänne näin. Otetaan valo tosta päällä ja noin sä olet sieltä. Noniin. Sitten siinä on kissanluuku. Noniin. Kyllä se varmaankin sitten menekö. Noniin. Sinne niin.